Ja hei, me muuten pitää keksiä joku jäynä Maikalle koulun loppumisen kunniaksi. Me edelleenkin jätetään nämä bileet väliin. Mä alkaa ihan vietä tulla. Mitä vanhuksia teistä on tullut? Ei ongelmat ratkea sille, että me mökätätte himassa. Miksi mä juhlin koulun päättymistä? Mulla ei mitään haju, mitä mä teen seuraavaksi. Fajanka asiat on ihan solmussa. No sä sentään tiedät, missä se on. Meidän perheenjäsenille on saattanut sottua ihan mitä vaan. Ja nyt kyllä semmoset mafiasissit selviää pahimmista paikoista. Plus mä oon ihan sata varma, että nekin haluis, että pidätte hauskaa. No, kai me nyt edes vähän voitais piristyä. Mä oon messis. Entäs me? Ihan sama, mennään vaan. Onneksi mä pääsin teidän kanssa samaan lukioon. Mä olin ihan varma, että se ei onnistu, kun mä olin niin pitkään siellä sairaalassa. Hei, koska sä suostut paljastaa, että mihin kouluun sä oikein hait? Vaikka saman tien. Musta mitään tulee Suomen kuumin kokki. Olet sä kokkikouluun? Että sä osaa voidella edes leipää? No ei se nyt niin vaikeet voi olla, sitä paitsi mä sen safkan takia me vaan naisten. Koska kaikki tietää, että naiset himoitsee kokkeja. Lari. Kuulet sä? Äkkiä olisikin menossa kiinni. Onks teillä uudet aukiorajat? Ei oo, mutta pitää vähän hoitaa siviiliasioita. Ja Amadeus saattaa mennä joskus aikaa kiinni. Liittyyks nää niihin katoamisiin? Elias kertoi, että sunkin sukulaisia on kadonnut. Joo. Poliisi ei saa mitään aikaiseksi, ne pitää alkaa leikkiä vaan salapoliisia. No, mitä se on, Jonathan? Eikö sä oot täällä töissä? Nykyään harvemmin. Se on niin kiire saman firman kanssa. Ja vuokrat on niin pirun kallista. No tarvitset sä uutta vakkarityöntekijää? Olisit sit töitä vailla? Miksi mun piti tänne tulla? Eikö meidän pitänyt valmistautua bileisiin mun luona? No mä en pääse niin bileisiin sun kanssa. Mutta tuon suoraan täältä. Eikö sun tarvi koko päivää treenaa? Koitat sä lepyttää mut strippaamalla? No voimme tehdä senkin. Mut myöhemmin. Miksi sulla on Amadeuksen paita? Tässä on mun tulevaisuus. Mä sain duunia täältä. Ja ajattelin samalla opiskella personal traineriksi. Milloin sä ton keksit? No just äsken. Ossi tarvitti uutta työntekijää. Jos mun puoli vie kestä urheiluun, niin ei mun tarvi silti jättää sitä. No onneksi olkoon. Mä voin olla vaikka sun eka asiakas. Onnea. Ei muista sit vältellä Maikkoa, muuten ne heittää sut pihalle. En mitään tajua. Mä sekoitun tähän jengiin niinku Rottweiler puudeleihin. Kato vaikka. Okei. Mä en näkään aikoo pyrittää sitä nimeä kunnolta. Miss Lari viipyy? No mä tiedän sen, mitä siellä... Kovan homman. Sä näytät hyvältä. Samat sanat. Söpöliini. Sä kuokkavieraat. Joo, mäkin menen tanssiin. Mennään mekin. Ei kai sua haittaa, jos me ei tanssita. Ei tietenkään. Pääasiat saattaa. Mulla oli ihan järkyttävää skeitaa. Thanks. Ei kiitti. Tää on niin spesiaali ilta, että mä haluan muistaa joka sekunnin. No niin, kyyhkyläiset. Täs varmaan minne. Ido ei mitään saattaa näytä, mutta itse miksikään seinäkunkaseksi. Saanko luvan? Arvaa. Semmosta kyytiä tanssilla, että olet pakko niittekin jo välillä vähän hengähtää. Mut hei, kenen ansiota kenenkään naama ei ole enää rutussa? Sun.
Tää on ollut ihan huippuilta. Niin on. Hei, herra, olkaa hyvä. Tässä ei ole mitään ongelmaa, ei. Olette ihan selvästi nauttineet. Tässä ei kauhe. Nyt tää pelleily saa riittää. Sinä pysyt kaukana mun pojasta. Ja sinä lähet mun kanssa kotiin. Nyt heti!